kuuntelemaan Miltonin pörssipodi, juontajana Mikko Jylhä. Tervehdys, hyvä kuuntelija. Tänään tarjolla tuloskauden podi ja vieraina tässä keskustelemassa kanssani pääanalyytikko Antti Saari OP:sta. Tervehdys Antti. Terve. Ja sitten senior salkunhoitaja Juha Varis S-Pankista. Tervehdys Juha. Terve. No, tervetuloa molemmille keskustelee tuloskauden ympärillä ja tällä tavoin. Juha hoitaa S-Pankissa Fenno-osakesijoitusrahastoa ja toivottavasti sitten ehditään podin lopussa muutama sana vaihtaa sitten siitäkin. Kaikkia raportteja Helsingistäkään on nyt saatu vielä, mutta että kokonaiskuva lienee selvillä ja aika hyvin. Ja Yhdysvalloissa huimaa 10% tuloskasvua ollaan nähty. Vähän riippuu, että miten lasketaan, että onko se sitten 30 tai 50, jos otetaan tämmöisiä arvonkorotuksia siellä huomioon, mutta että kuitenkin merkittävä tuloskasvu ja Euroopassakin kyllä 10%. Mites Antti, meidän rakas Helsingin pörssi? No kyllä se hyvin meni Helsingin pörssissäkin, että mitä me tuossa katsottiin, että tulokset nousi noin 30%. Toki tässä on hyvin merkittävä osa tulee Nesteestä, eli Nestehän on saanut toki tilapäistä hyötyä tästä kohonneesta öljyhinnasta, mutta myöskin se Nesteen liiketoiminta on mennyt voimakkaan positiiviseen suuntaan sieltä viime vuoden alhosta. Mutta vaikka tämä selittää suuren osan, niin kyllä me ollaan niinku todella positiivisia tai nähdään paljon positiivisuutta tässä, että vaikka niin tulokset meni aika lailla odotusten mukaisesti, niin se tuloskasvu oli erittäin laaja-alasta. Että ihan meillä on 70 kotimaista yhtiöä seurannassa, niin siellä on ihan muutamia yhtiöitä, joilla tulos laski vuoden takaisesta. Että tämä on kyllä niin todella harvinaislaatuisen tilanne, että miten laajalla rintamalla asiat menee parempaan päin. Mutta siis sanotko vielä, että tuloskasvu niin prosenteissa? 28% ja siitä on semmoinen about puolet on niin kuin Nesteen aikaansaannosta. Puolet on Nestettä ja silloin nämä uusiutuvat, niin ne vetää nyt hyvin ja se marginaali on kova. Kyllä se on selvästi parantunut se markkina ja toki sitten perinteiselle puolelle on saatu pientä hyötyä myöskin tilapäisesti tästä nousseesta öljyhinnasta. Okei, mutta onko tämä tämmöinen ikään kuin tilapäinen piikki vai voidaanko me ajatella, että nämä uusiutuvat vetää hyvin jatkossakin vai? Kyllä me ollaan hyvin positiivisia sen suhteen, että se markkina on tällä hetkellä hyvä ja edelleen vahvistuva. Okei, tässä lyhyesti Juha. No salkunhoitajana tietysti erityisesti kiinnostaa se, että miten tuloskausi on mennyt odotuksiin nähden, mitä muun muassa Antti-tiimeen ei odottanut. Että se on se toinen, että toki että tuloskasvu on hyvää, vajaa 30% edellisvuodesta, mutta toinen mitä itse seuraa, että ylittikö se odotukset vai jäikö siitä ja sitten mitä tulevaisuuteen kommentoi ja itse on tehty S-Pankista tämmöistä seurantaa, että meillä on reilu 100 yhtiöä, mitä me nyt on 20-luku käytännössä seurattu. Annettu vähän pisteet sitten per yhtiö, oliko tulos, miten meni odotuksiin nähden ja näkymät. Ja kyllähän siinä mielessä Antin kanssa samoilla linjoilla, että pitkästä aikaa oli positiivinen trendi, että kyllähän nyt useampi yritys ylitti odotukset ja näkymätkin oli positiiviset siihen, mitä odotettiin. Että se on aika vaatimaton se ollut, jos otetaan ne, ketkä on ollut positiivisesti yllättänyt ja negatiivisesti, niin se saldoluku on ollut kyllä negatiivinen aika paljonkin yhtiömäärässä, jos mittaa. Nyt se miinussaldo on paljon pienentynyt, mutta ollaan toki vielä miinuksella, että jos yhtiötä miettii, että 100 yhtiötä, niin siitä 40 niin kuin vähän jäi odotuksista, 33 sitten ylitti, mutta se toi 33 on huomattavasti parempi luku kuin edellisneljänneksenä edellisvuonna. Et siinä mielessä sanoisin, että niin rohkaisevia signaaleja kyllä löytyy niin kuin tuloskaudella. No meillä on toki vähän eri yhtiöjoukko, mitä me katsotaan. Että meidän datassa niitä positiivisia yllätyksiä tuloksessa tuli pikkusen enemmän, mutta voisi sanoa, että me ollaan niin kuin sitä mieltä, että tulokset meni odotuksiin kaiken kaikkiaan. Mutta se, mikä siellä oli alla positiivista, niin sitten taas liikevaihdossa niin pettymyksiä oli meidän datassa vähiten koko meidän mittaushistoriassa. Tämä on niin kuin osoittaisi just sitä, että se talous lähtee vetämään, koska tässä on aika monta vuotta puhuttu aina siitä, että yhtiöt tekee tulosta säästämällä, ei ole kasvua ja näin, niin se näyttäisi nyt vähän niin kuin muuttuvan. Ja tämä on paljon rohkaisevaa, että mä oon itsekin monta kertaa sanonut eri yhteyksissä, että Suomen taloudella ja Helsingin pörssillä ei ole paljonkaan
tekemistä keskenään, koska firmat tekee ne tulokset maailmalle ja näinhän se on koko pörssiä tarkastellen, koska isot yhtiöt on hyvin kansainvälisiä, mutta sitten jos mennään sen ison kärjen taakse, otetaan suomalaisyhtiöt pois lukien nämä isot HEX 25-yhtiöt, niin sitten sillä loppuosalla melkein puolet liikevaihdosta tulee Suomesta. Että vaikkei se paljon HEXin pörssiä liikuta, niin kyllä se niin kuin monelle pienelle ja keskisuurelle yhtiölle on niin kuin erittäin iso asia, mitä Suomessa tapahtuu. Ja se on mun mielestä tosi hyvä juttu, että siellä nähdään nyt niin kuin tavallaan vähän merkkejä paremmasta. Joo, samalla linjalla. Näinhän se, tämä on mielenkiintoista, monta aiempaa tulosneljännestä, niin siinä vähän vaihtelee, jos vedetään yhteen, että oliko tuloskausi niin kuin hyvä vai ei, niin siinä voi olla, että kysyy kahdelta eri henkilöltä, tulee vähän eri vastaus. Kyllä. Mulla on vähän laajempi seuranta ja toki voisi sanoa, että varmaan salkunhoitajana me ollaan aika kriittisiä, että tavallaan, että me nähdään, että tulos oli parempi odotuksia ja näkymät, niin se täytyy olla selvästi, että pelkkä prosentti ei riitä, vaan täytyy olla 5% vähempää odotuksia parempi. Mutta olen samaa mieltä, että on miinusluku pienentynyt, mutta jos meidän seuranta alkaa vuodesta 2020, niin kyllä silloin sanotaan, että vaan 15% näistä yhtiöistä niin kuin yllätti negatiivisesti ja se on edelleen yli 30, että siinä mielessä saldoluku miinus pienenee, mutta ei me vielä olla tilanteessa valitettavasti, jos katsoo USA tai Eurooppa, missä 3-4 yrityksestä ylittää odotukset ja näkymätkin on positiiviset, niin me ei ole tähän päästy, että me ollaan vielä pikkasen tässä niin kuin miinussaldossa niin kuin meidän laskelman mukaan, mutta niin kuin trendi suunta on oikein nyt tällä hetkellä kyllä ehdottomasti. Hyvä. Onko nyt kuitenkin niin, että miten me voitaisiin arvioida ikään kuin vähän tästä eteenpäin, että onko nyt tämä tuloskasvu, mikä nyt nähtiin Helsingissä, niin miten sitten jatkossa? Mitä me voitaisiin siitä jo sanoa tässä vaiheessa? No kyllä niin kuin meidän ennusteissa, niin se tuloskasvu, nyt meillä oli se huippu käsillä, nyt se tulee jonkun verran hidastumaan, koska tosiaan tässä oli Nesteellä on niitä jatkuvia positiivisia tekijöitä, mutta myöskin tilapäistekijöitä, että se vaikuttaa niin kuin jatkoon. Mutta meidän ennusteessa niin loppuvuodelle on luvassa tuommoista pyöreästi 15% tuloskasvua, että edelleen kuitenkin erittäin hyvällä tasolla tämä näyttäisi tämä kehitys jatkuva. Ja se tulee aika laajalti noista syklisemmistä sektoreista kuitenkin se positiivinen kehitys. Otetaan sitten nämä Helsingin pörssissä kovin tärkeät konepajat. Niin siellä tilauskertymät osoittivat positiivista kehitystä. Näin olen ymmärtänyt ja kysyntäympäristö on vahvistumassa. Wärtsilän Energy-liiketoiminnan tilaukset kasvoivat toisella neljänneksellä peräti 120%, mä oon merkannut tänne. Siellä tämä datakeskus tekoälyteema vetää, niin miten tämä konepajasektori? Sä Juha varmaan voisit kertoa meille vähän siitä. No se on meidän oikeastaan kruunun jalokiviä tähti ollut tässä niin kuin jo pari vuotta, jos miettii tuloksellisesti. Kehitys on ollut tosi hyvää. Marginaalit on noussut tasaisesti käytännössä koko sektorilla toimialalla. Tilauksiakin on saatu ja mikä nyt ilahduttavaa tässä niin kuin toisella neljänneksellä oli erityisesti Yhdysvaltain suunnasta. Siellähän oli vähän alkuvuonna viestiä, että asiakkaat on aika varovaisia ja ei ole juurikaan tilauksia tehty, mutta nyt tuossa toisella neljänneksellä selvästi sielläkin vähän aktivoiduttiin. Vähän ehkä tähän Trumpin tuliympäristöönkin taas ehkä nyt sitten sopeuduttiin siihen ja mietittiin, miten tässä ympäristössä nyt sitten miltä näyttää ja uskallettiin sitten lähteä investoimaan. Ja siinä sitten totta kai se kruununjalokivi tietysti Wärtsilä, joka sai nimenomaan Yhdysvalloista datakeskuksilta paljon tilauksia, että nehän Wärtsilä joutui toteamaan, että no nyt meillä itse asiassa on tuotantokapasiteettia, täytyy vähän tässä ensin rakentaa lisää, että päästään nämä toimittajia, voidaan ottaa niin kuin massiivisesti lisää nyt sitten tilauksia. Että he joutuu niin kuin kohta lyhyellä aikavälillä myymään ei-oota tai sanoa, että nämä on aika pitkät toimitusajat heidänkin laitteellaan. Että se oli positiivista ja konepajat. Eurooppahan on periaatteessa odotettu, että Saksan elvytyspaketti pitäisi auttaa sitten heitä ja se onkin näkynyt tässä, mutta siinä nyt ei tässä toisella neljänneksellä ei tullut muutosta parempaa. Että se ihan hyvin vuosi starttasi liikkeelle, mutta sanotaan, että se iso ehkä sieltäkin vielä on niin kuin odotuksissa, että se tulee tässä. Toivottavasti saadaan jotain toisella vuosineljänneksellä, mutta
erityisesti ehkä sitten vuonna 2027 niin pitäisi näkyä sitten niin kuin selvästi, että uudet tilaukset kasvaa siellä, mutta mä sanoisin, että tämä on tähän voi Suomi-konepajoihin voinut sijoittaja luottaa ja mun mielestä tämä toinen vuosi neljännes edelleen kyllä vahvisti sitä kuvaa. Voi luottaa jatkossakin. Kyllä. Tuo oli hyvin sanottu jo, että sijoittaja voi luottaa, että se on aika mielenkiintoista, että kun perinteisesti kuitenkin konepajat on rinnastettu hyvin sykliseksi sektoriksi, niin nythän itse asiassa vuodesta toiseen se on mennyt todella hyvin eteenpäin, vaikka maailmantaloudessa on nähty niin kuin kupoja. Totta kai välillä on tullut enemmän, välillä vähemmän tilauksia, mutta kuitenkin se kone on jyskyttänyt koko ajan niin kuin eteenpäin ja varmasti iso osa siinä on sitä, että vuosien saatossa on rakennettu todella vahvat ja kannattavat modernisointi- ja huoltoliiketoiminnat sinne rinnalle, mutta näkymä on vahva, mutta nimenomaan siinä on Juhan kanssa samaa mieltä, että se on kyllä niin kuin todella hieno selkäranka tälle Helsingin pörssille, että siellä nämä vaihtelut ei sillä tavalla ole kauheasti päässyt näkymään, kun sitä taas vaikka perusteollisuuden puolella, niin siellähän kyllä niin on nähty vaikeitakin hetkiä, eikä se tuloskunto edelleenkään ole mikään niin kauhean ihmeellinen. No, otetaan lyhyesti tämä Wärtsilän tilanne vielä. Miten sinä, Juha, sitten arvioit yhtiön tulevaisuutta? Että onko tämä tällainen, missä määrin tämä on tämmöinen, voidaan puhua tilapäisestä tämmöistä kysyntäpiikistä vai onko tämä, voidaanko puhua, tässä on tietysti keskeisellä siellä se, että miten tekoälyinvestoinnit, datakeskus, se rakentaminen ja kaikkia. Ja onhan siellä myös sitten muita energiayhtiöitä, ikään kuin toimii Bloom Energy, tämän kaltaista olet varmaan sinäkin tutustunut, niin siellä on muitakin toimijoita kuitenkin tässä bisneksessä tietenkin. Kyllä joo. Eihän Wärtsilä todellakaan yksin ole, että voi sanoa, että Wärtsilä on ehkä pienellä takamatkalla tullut tähän datakeskus, energiamarkkina ja heidän ratkaisut. No mä itse pohdin, jos miettii ihan iso kuvaa, että no nyt tämänhetkisillä näkymillä saadulla tilauksilla, niin mun mielestä tavallaan rupeaa näyttää, että vuodet 26 28, 29 rupeaa olemaan jo niin kuin aika hyvä näkyvyys ja tiedetään, että miten liikevaihto kasvaa Wärtsilällä ja tuloskin paranee. Et ehkä se seuraava kysymys on, että okei, mitä sitten tämän jälkeen, että 29-30-luvulle kun mennään, että kasvaako se vielä sitten niin kuin Wärtsilä liikevaihto datakeskuksen osalta vai onko siellä mahdollisuus jopa kääntyä alaspäin sitten se uusien laitteen osalta. Et ehkä tämä on se pohdinta, mitä nyt varmaan, että horisontti eteenpäin, tosi pitkälle katsoa tavallaan. Wärtsilän nykyarvostus on sen verran haastava, että siellä pitää niin kuin kasvu jatkuu vahvana. Et se on ehkä se kysymys, mikä nyt riippuen päivästä vähän niin kuin osakemarkkinat joskus vähän, että onko AI-datakeskus, onko tämä nyt seuraavat 5 vuotta niin kuin kauhean onnella kaikille vai tuleeko tässä jotain hikkaa välillä, niin tämä on mikä tietysti pohdituttaa, eikä Suomi-salkunhoitajalla nyt kauhean selkeätä kuvaa vielä ole, mutta nyt näyttää tällä hetkellä tosi vahvalta ja se tarkoittaa, että Wärtsilän itse tosiaan vuodet, pari seuraavaa vuotta, niin liikevaihtotulos kasvaa kyllä varmasti, että se kasvu on ihan luottavaisin mieli. Okei, onko konepajoista tässä vaiheessa jotain vielä, mitä on syytä teidän mielestä lisätä? Ja ylipäänsä siis sopiiko tässä yhteydessä, onko se perusteltu puhua Kempowerista myös? Voidaanko se ikään kuin liittää tähän joukkoon myös? Kyllähän se laveasti katsottuna varmasti voi, että onhan se investointitavara valmistaja, ei siinä mitään. Mutta heillä on ollut hankalampaa. No siellä on pitkittynyt kyllä jo, että silloinhan nähtiin covidin jälkeen tämä sähköautobuumi ja sen jälkeen toki niin on ollut enemmän kamppailua siitä, että minkälaisia autoja kuluttajat haluaa ostaa. Ja toki kun siinä välissä investointiin todella paljon sitten näihin latauslaitteisiin, niin se tahti on ollut ihan erilaista nyt. Kyllä sinänsä, mikä käsitys mulla on, niin heillä on niin kuin hyvin laadukkaita tuotteita siinä omassa kentässä ja kyllähän nyt taas viimeaikainen data osoittaa, että tämä sähköautojen suosio ja ladattavien autojen suosio ylipäätään on taas selvässä kasvussa. Että on ilman muuta sellainen yhtiö, missä näen paljonkin potentiaalia, mutta jos Wärtsilässä pitää katsoa kauas, niin ehkä tässä pitää katsoa vielä kauemmas, jos sitä niin kuin horisonttia miettii. Niin ja toisin kuin nämä suuret konepajayhtiöt, kaikki on erittäin kannattavia, niin Kempowerin ongelma on tällä hetkellä, että ne tekee tappiota. Ja kuvastaa sitä, että tässä tämä hintakilpailu on todella kovaa, että nämä isommat konepajayhtiöt, niin nehän pystynyt omia hintojaan nostamaan 10%, sanotaan nyt tässä 20-luvulla. Ja Kempower on taas tilanteessa, että per
kilowatti, mitä siitä latauslaitteesta tulee, niin se hinta tulee alaspäin. Ja itse asiassa alan suurin peluri Alpitronic on yksi kuka tätä hintakilpailussa on aggressiivinen ja Kempower on volyymeille niin kuin selvä altavastaaja. Niin ollaan tilanteesta, kilpailudynamiikka on hyvin toisenlainen kuin monella isommalla konepajalla tällä hetkellä. Ja sitten siitä nähdään, että Kempower tekee nyt valitettavasti oli alkuvuoden osalta tappiolla ja saa nähdä pääsikö koko vuoden osalta plussalle, että kasvuyhtiölle kuitenkin tärkeää, että tehdään tulosta ja kassavirta pysyisi plussalla, niin Kempower sitä ei tällä hetkellä pysty näyttämään. Joo. No mitä sitten vähän kansainvälisiä huomioita, Yhdysvallat, Eurooppa, mitäs meidän on syytä lausua tuloskaudesta siellä, että tosiaan Yhdysvalloissa on nähty huimaa tuloskasvua 10%. No ehkä jos Yhdysvalloista aloittaa, niin kuin alussa vähän pallottelit, että 30 vai 50%, riippuu katsontakannasta, että tuloksethan kasvoi tosiaan 50%, mutta tähän vaikuttaa paljon se, että siellähän nämä muutamat tekkijättiläiset teki arvon ylöskirjauksia Anthropic ja ChatGPT omistuksiinsa, mikä nyt on toki niin voi olla perusteltua ylöskirjauksia, mutta ei nyt kauheasti kerro mitään todellisesta tuloksentekokyvystä, että näistä puhdistettuna tulokset kasvoi noin 30%, mikä on siis aivan niin kuin käsittämätön taso edelleen. Ja se on ollut pitkään jo hyvä ja jotain perspektiiviä antaa se, että kun me on tutkittu hyvin pitkäaikaista dataa Jenkeistä, niin keskimäärin, toki siinä on aina ollut heilunta, mutta keskimäärin tulokset on kasvanut semmoisen 3-4 kertaa BKT. Eli jos BKT kasvaa 2,5%, mikä on oikein hyvä taso Jenkeissä, niin silloin tulosten pitäisi nousta semmoinen 7, 8, 90% jotain sillä välillä. Nyt se kasvaa 30. Eli tämä on niin jännä yhtälö, että ensinnäkin tuo Lähi-idän tilanne, niin öljyyhtiöt vuolee kultaa, mutta sitten tuntuu, että negatiiviset vaikutukset ei näe missään. Jokuhan tässä on muuttunut, mutta ehkä se voi olla pysyvääkin, että onhan se tosiasia, että maailma on vähemmän öljyriippuvainen kuin joskus aikanaan oli ja toisaalta kun me ajatellaan niitä tämän hetken kärkiyhtiöitä, mitä tuolla on, niillähän on todella skaalautuvat bisnesmallit, että jos ne pystyy markkina-asemansa säilyttämään, niin silloin kasvun myötä tulokset paisuu tosi voimakkaasti. Mutta en nyt toki usko, että näin kovana tuo tuloskasvu tulee jatkumaan. Mutta kyllä me Jenkeissäkin nähdään se vähän sama kuin Suomessa, että tuloskasvu tulee kyllä laajalta rintamalta. Että totta kai siellä kärjessä edelleen on tekkijättiläiset, mutta kun pari vuotta sitten ihmeteltiin, että mitä ihmettä, että tuloskertymä laskee kaikilla muilla ja näillä se vaan paisuu. Nyt ei ole sitä tilannetta. Että kyllä sielläkin todella laajalla rintamalla tulokset menee kohti parempaa. Että sinänsä niin kuin näyttää valosalta. Entäs sitten Eurooppa? No Euroopassakin on vähän samaa, että kyllä niin kuin, mitä me on katsottu siis suhteessa odotuksiin, niin joo ihan jees tuloskausi ja tulokset kasvaa, mutta että harvinaislaatuisen laajalla rintamalla tulokset parani viime vuodesta, että mitä me on katseltu, niin melkein pallaan 20 vuoden huipussa sekä Euroopassa että Jenkeissä, kun katsotaan nimenomaan sitä osuutta, että miten tulokset on parantunut. Että kyllä tässä nyt niin kuin asiat menee syystä tai toisesta niin aika laajalti nyt parempaan päin. Sektoreista parhaiten Euroopassakin kehittynyt energia, sen jälkeen sitten materiaaliteollisuus. Mitä kaikkea tämmöiseen materiaaliteollisuuteen luetaan? Eikö materiaalissa ole perinteisesti tämmöinen niin kuin perusteollisuus? Perusteollisuus. Metalli ja muun muassa metsäteollisuus on metalliteollisuus. Metalli ja metsä on aika lailla, voisi olla sitten kyllä, mutta metalli ja metsä on varmaan ne suurimmat, mitä siellä on niin kuin sisällä. Ja sitten toki niin kuin mainitsit, kemian teollisuutta. Haluatko sä Euroopan tuloskauteen, Juha? No mitä mä tuossa kollegaa kuuntelin, kuka meillä Eurooppa-salkkuu hoitaa, niin kyllä erittäin hyvä tuloskausi ja tuntuu vähän samantyyppinen kuin Suomessakin, että prosentit samaa luokkaa, että hyvin menee. Ja mihin mä itse niin kuin kiinnittäisin huomiota, että tosiaan nämä tuloskasvuennusteet tälle vuodelle on koko aika noussut kaikissa maanosissa käytännössä. Ja niin kuin aika paljonkin, että jos vuoden alkuun verrattuna, niin mun mielestä niin kuin USAssa ne tulosennusteet on noussut 16%. Euroopassakin on nostettu niin kuin vajalla 6% ja sitten joku kehittyvät markkinat, niin jopa 40%
vuoden 2026 tulosennusteet noussut siitä, kun vuosi alkoi. Jos kun näin nämä luvut, mä keräsin, en mä ollut uskoa näitä. Tämähän on niin kuin käsittämättömän isoja kasvuprosentteja. Ottaen huomioon, että meidän yleensä tämmöisiä nähdään vain tilanteessa, että talous menee niin kuin lamasta kääntyy nousuun. Kyllä, tuo on todella. Mutta tämä on niin kuin tasainen PKT-kasvu ja tämmöisiä nousuprosentteja. Niin mä veikkaisin, että tuskin tämmöisiä on nähty 2000-luvulla ainakaan niin kuin EPSI-kasvun mielessä. Tämmöisessä taloustilanteessa niin en usko, että on nähty. Tuossa varmasti niin tuo kehittyvien markkinoiden järkyttävä liike, niin sehän tulee siitä, että siinä on kehittyvien markkinoiden indeksissä noin 20% on Korea, ja Koreahan taas dominoi nämä kaksi muistisiruvalmistajaa, eli Samsung ja SK Hynix, joilla muistaakseni tulokset on kasvanut jotain 600% tänä vuonna, kun näistä siruista on pulaa ja hinnat on mennyt katosta läpi. Että tämä ehkä vaan kuvastaa hyvin sen, että kun joskus jotkut pitkään sijoitusmarkkinoille muistaa sen ajan, kun Helsingin pörssi oli sama kuin Nokia, eli Nokia saneli, mihin Helsingin pörssi menee ja millään mulla ei ollut väliä vähän kärjistäen. Niin nythän koko maailma alkaa olla vähän samannäköisessä asennossa, että Jenkeissä on kourallinen teknologiajättiläisiä, jotka sanelee sen suuntaan. Kehittyvät markkinat on menossa vähän samaan suuntaan. No Suomessakin suurimmat liikkeet on tullut taas parista yhtiöstä, että koko globaali markkina alkaa entistä enemmän menee niin kuin muutamien vietäväksi. Että tällä hetkellä, jos kysytään salkuhoitajalta, no Juha ei hoida kehittyvän markkinaa, mutta kysytään salkuhoitajalta, että pitääkö nyt olla innoissaan kehittyvistä markkinoista, niin saa äkkiä tiivistyä näihin kahteen yhtiöön. Mitä sä oot mieltä näistä? Se on tavallaan vähän absurdia. Mutta me ollaan nyt tultu tähän keinoälyn aikakauteen, jos tämä vie meidät tällaiseen niin kuin kultaiseen ajanjaksoon. Nyt me saadaan nauttia näistä hedelmistä vai? Mitä sitten tällaisesta? No ehkä näinkin, että toki tämä on vielä alkutaipaleella ja mä ainakin uskon, että kun nämä investoinnit etenee, niin yhä enemmän se alkaa myöskin se vaikutus näkymään laajemmin taloudessa. Nythän se on aika kapea osa taloudessa, mikä vielä on tavallaan saanut siitä sen hyödyn. Ja kyllä me on ainakin maalailtu vähän jopa ajatusta siitä, että tässä ollaanko me nyt palaamassa vähän tämmöiseen niin kuin kultakutri-talouteen, niin kuin puhutaan englanninkielisessä Goldilocks, mikä oli ennen koronapandemiaa, että sijoittamisen kannalta ympäristö on aika suotuisa, että talous kasvaa, se ei kasva liian kovaa, että tulee hirvittäviä koronastopaineita, mutta se kuitenkin kasvaa ja taantumariski on alhainen ja just se, että keskuspankit on enemmän tarkkailevaa, hienosäätöä tekee, että niin kuin mikään asia ei ole liian kuumaa, mutta ei myöskään liian kylmää, että tämä voi olla niin kuin sijoittamisella aika hyvä yhtälö, kun se vielä yhdistyy siihen, että nämä isommat yhtiöt, niillä on tämmöisiä skaalautuvia bisnesmalleja ja tulokset voi kasvaa aika paljon nopeammin sitten kuin itse talous. Niin, jos ottaa esimerkkinä vaikka Nokia ja Wärtsilän saadut tilaukset, niin ja tekoälypuolelta, niin jos Nokia sai vajalla 3 miljardilla 3 kuukauden aikana, Wärtsiläkin niin kuin yli miljardilla, niin meillä on sitten niin kuin toisen neljänneksen aikana yli 4 miljardilla sai niin kuin 2 suomalaista pörssiyhtiötä tähän liittyviä tilauksia. Mä luulen, että tässä on aika monta niin kuin risteilijää saatiin nyt sitten kerralla useilta toimijalta. Että onhan tämä nyt heijastuu ihan niin kuin suomalaisyhtiöiden hyvin konkreettisesti tällä hetkellä. Kyllä. Muutama sana tästä talousympäristöstä vielä voitaisiin ottaa Tilastokeskuksen ennakkotietojen mukaan. Suomen talous kasvoi huhti-kesäkuussa 0,9% edellisestä neljänneksestä ja 2,5% sitten vuoden takaisesta. No nämä on ennakkotiedot. Nämähän kai, eikö ne usein, näin tarkentuu sitten vielä matkan varrella, että hyvä pitää sekin mielessä. Kyllä ne tarkentuu totta kai joo, mutta että niin kuin puhuttu, niin onhan tässä niin kuin paljon merkkejä paremmasta, kun katsotaan esimerkiksi teollisuutta, niin tosi monilla aloilla aktiviteetti, tilaukset, usko tulevaan on vahvistunut. Sitten jos me katsotaan esimerkiksi pankkien julkaisemaa korttidataa, niin nähdään, että ihmiset kuluttaa nyt aiempaa vapautuneemmin ja mikä niin kuin positiivista erityisesti, niin tämmöinen niin kuin vähän niin kuin ei-välttämätön kulutuskin on heräämässä, että jos katsotaan just, että miten ostetaan hotelliöitä tai ravintolalaskuja maksetaan tai lomamatkoja, niin tämmöiseenkin halutaan taas kuluttaa. Mikä on tavallaan vähän yllättävää, että kuluttajaluottamushan on kuitenkin aika alhaalla. Että tässä on vähän niin kuin joka paikassa muuttunut tämä yhteys, että se kuluttajaluottamus ei oikeastaan enää kauheasti kerro kulutuksesta kovinkaan paljon. Tämä muuttui silloin koronan jälkeen ja tässä on ilmeisesti ollut niin paljon shokkeja, että jotenkin kun kysytään ihmisiä, että olette huolissaan, niin ollaan tosi huolissaan, mutta sitten se ei välttämättä enää oikein millään tavalla vaikuta käyttäytymiseen. Mutta että kyllä niin kuin teollisuudessa on merkkejä paremmasta, on toki investointisuunnitelmia,
datakeskuksia ja muuta, kuluttajat on aktivoitumassa, ja sitten mä uskon myöskin kyllä siihen, että nämä, mitä nyt on hallitus tehnyt, esimerkiksi kevennyksiä ansiotuloverotukseen, niin varmaan näkyy tässä. Että kyllä tässä niin kuin paljon on sellaisia asioita, jotka menee parempaa suuntaan. Ja takamatka on tietysti kova, kun ajattelee, kuinka pitkään meillä on ollut nollakasvua, mutta parempaa päin. No ilman muuta, ja pari suomalaisyhtiöitä kommentoi nimenomaan, että jos katsoo sitä heidän kysyntänäkymää ja kotimaan osalta, niin nimenomaan se alkukesä niin oli vahvaa, että silloin kysyntä piristyi. Että jännä nähdä, miten nyt kun saadaan sitten nämä kolmannen vuosineljänneksen tulokset, että onko se loppukevään, alkukesän hyvä vire sitten jatkunut samalla tavalla, mutta kyllä ihan rohkaisevaa, ja sillä perusteella muutama suomalaisyhtiö sitten tulos yllätti positiivisesti ja näkymät oli ok, että kyllähän tämä iso jarru niin kuin suomalaisille pienemmälle yhtiölle, niin kuin sanottu on ollut, että tämä vaisu PKT-kasvu, vaisu kuluttaja, asuntomarkkina, niin onhan siinä ympäristössä todella haastavaa sit kasvattaa tulosta tai yllättää positiivisesti. Et kun saataisiin edes tämmöinen niin kuin neutraali tilanne, mitä vaikka Euroopassa tai Jenkeissä on, niin kyllähän nämä ihan eri tavalla suomalaisyhtiötkin pienemmät tulosta sitten pystyisi tekemään. Paljonko Suomen talous kasvaa tänä vuonna? No mitä on nyt katsellut näitä eri ekonomistien arvioita, että ilmeisesti pitäisi päästä noin 2%, vaikkei tässä tapahtuisi juuri mitään kasvua enää loppuvuonna, niin pelkästään tämän alkupuolisko hyvällä vireellä, että mä jaksan kyllä uskoa, että me mennään yli 2%, jonnekin 2 ja 3% välimaastoon mä laittaisin sen. No viittaako Suomi nyt jenkit sitten tässä? No se on vaikeampi sanoa, että USAllahan, vaikka se on massiivinen talous, niin sielläkin merkittävä osa kasvusta tulee tällä hetkellä niistä tekoälyinvestoinneista, jotka tuntuu nousevaa aina joka kvartaali, kun nämä teknologiajätit ilmoittaa tuloksia. Että voidaan olla aika lailla tasoissa. Että mä uskon kyllä, että USAkin kasvaa hyvin siellä 2,5% havinoissa. No sitten muutama sana, varmaan otetaan pari sanaa keskuspankkeista ja koroista tähän myös jatkoksi. Eli tässä on nyt syyskuussa sitten korkokokouksia taas tulossa EKP:llä ja sitten Fedillä, ja näitä seurataan ja tällä tavoin. Mitä sieltä on odotettavissa? No me uskotaan siihen, että EKP:ltä tulee nyt vielä syyskuussa toinen nosto. Eli ihan sen takia, että toi Lähi-idän tilannehan ei ole ratkennut ja se öljyn korkea hinta aiheuttaa talouteen hintapaineita. Ja osittain mä uskon, että taustalla on vähän myöskin se, että silloin edellisellä kerralla, silloin 2022, kun hinnat lähti voimakkaasti nousemaan, niin EKP sai paljon kritiikkiä siitä, että korko alostettiin liian myöhään, niin tuntuu siltä, että nyt on halu enemmänkin osoittaa, että ollaan ajoissa ja reagoidaan. Ja se ei mun mielestä välttämättä ole yhtään väärin, että se nyt ei taloudelle tee paljon hallaa, jos tekee varmuuden vuoksi 1 tai 2 koronnostoa, se on aika pieni asia, mutta siinä ollaan kuitenkin niin kuin valmiiksi oikealla suunnalla siltä varalta, että jos tässä nyt tulee jotain isompaa, mutta en usko, että USAssa Fed lähtee tekemään mitään muutoksia, vaan enemmänkin tarkkailee tilannetta. Eli kun markkinat odottaa, että Fedi nostaisi loppuvuonna, niin sä näet, että ne on liian pessimistejä siinä mielessä? Joo, kyllä meidän näkemys EKP osalta on linjassa markkinan kanssa, mutta Fedin osalta niin nähdään kyllä markkinoilla liian pessimistisiä. Otetaan tähän tällainenkin, että siis pitkät USD-korot ovat nousseet. Yhdysvaltain 30-vuotisen valtiolainan korko on ylittänyt 5,3% rajan ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2007. Ja muistetaan, mitä aikoja silloin elettiin 2007. Nyt en ole katsonut ihan päivän, mutta että tässä kun valmistauduin podiin, niin oli ylittänyt 5,3% rajan. Mikä merkitys tällä on? No jos katsoo se nyt just tätä, kun nauhoitetaan podia, niin se nyt osakemarkkinoita saa vähän hermostumaan pienen miinuspäivän tässä eilen. Ja todella monet nyt näitä nostaa esille näitä otsikoita, että tämä nyt on korkeammalla tasolla pitkään aikaan. Toki kun mä katson niin kuin osakesijoittajan vinkkelistä, niin eihän se ihan hirveästi se korkotaso ole noussut vuoden alusta. Et me tehdään nyt niitä huippuja, mutta että aika maltillista toi nousu on, että vielä näillä tasoilla niin en sanoisi, että osakesijoittajana itse olisi hirveän huolissaan. Mutta toki jos se nyt nämä rikkoo että jatkuu tämä trendi, että ne nousee, niin sitähän tässä rupeaa tietysti olemaan, että varsinkin Jenkeissä, niin kyllähän se korkotaso on joillekin varmaan rupeaa olemaan houkutteleva niin kuin sijoitusvaihtoehto sitten siinä mielessä. Euroopassa mä en tiedä, onko Saksan
10-vuotinen reilu 3% vielä kauhean houkutteleva niin kuin vaihtoehto sitten, mutta tuo jenke saattaa ollakin jo. Siis joo, noihän se vähän on, että markkinoiden välillä nostaa sitä esiin ja sitten se taas unohtuu ja se ei kiinnosta ketään, että ei se ole mikään niin kuin lyhyen aikavälin ajuri, mutta kyllä toi mun mielestä nyt aina taas muistuttaa siitä vähän ikävästä pitkän aikavälin todellisuudesta, että se USA:n velkaantuminenhan on totaalisen kestämättömällä polulla, eli liittovaltioalijäämähän on siellä yli 6% ja näyttää siltä, että se tulee tulevina vuosina se alijäämä edelleen leventymään. Eli vaikka talous kasvaisi sitä hyvää 2,5%, 3% tahtia ja inflaatio pyörisi 2,5-3, niin siitäkin huolimatta velkaisuusaste nousee. Eli kyllä sen kääntämisessä on ihan niin kuin hirvittävä työ ja onhan tässä se vaara jossain kohtaa hamassa tulevaisuudessa, että markkina oikeasti alkaa kyseenalaistamaan sitä USA:n talouspolitiikan uskottavuutta. Ja tästähän yleensä ei tule kauhean paljon ennakkovaroituksia, että sitä voi testata niin kauan, kun sitä ei enää voi testata. Että on mulla itselläni koko ajan takaraivossa mielessä aika ikäviä seuraamuksia, mistä jossain kohtaa voi tulla, mutta on sinänsä ihan samaa mieltä, että ei se ole tämän päivän eikä huomisen eikä todennäköisesti vielä tämän vuodenkaan asia olla siitä kauhean huolissaan. Tämä on tuloskauden podi, niin mennään nyt sektorikohtaisiin ja yhtiökohtaisiin arvioihin. Voitaisiin lähteä finanssisektorilta. Se sopii ikään kuin luontevasti tähän nyt jatkoksi. Ja sieltähän ne pohjoismaiset pankit ymmärtääkseni hyviä tuloksia saatiin, että Antti, sä oot seurannut useampaakin. Joo, kyllä siis pankeilla on ollut hyvin konsistenttia ja vankkaa tuloskehitystä pidempään, mutta tämä on siinä mielessä tärkeä rajapyykki, että nyt 5 kvartaalin laskun jälkeen tulokset pankeilla kääntyi nousuun. Eli pankkien korkokatteet ovat kärsineet toki siitä, että korot tuossa välissä lasketteli alaspäin sieltä 4% havinoista ja nyt se lasku on ohi ja korot on kääntynyt nousuun ja korkokatteetkin kasvaa. Ja kyllä niin kuin tällä hetkellä se tulosnäkymä pankeilla on aika vankka. Eli paitsi että korkokatteet kasvaa, niin myöskin asiakkaiden aktiivisuus on vauhdittu, niin kuin puhuttiin taloudesta ylipäätään, mutta se näkyy pankeilla kyllä palkkiotuotoissa. Että se ei ole pelkästään sijoitustoiminta, missä palkkiotuotot nousee, vaan myöskin maksuliikenne ja kaikki muu. Että kyllä siellä on niin kuin asiakkaat herännyt. Ja samaan aikaan me on sitten nähty, että kustannuskuri pankeilla on aika hyvällä tasolla, että monissa arvioissa, missä on mietitty sitä, että millä sektoreilla tekoälystä saadaan eniten hyötyä, niin yleensä finanssisektori nousee siellä aika lailla kärkipaikoille. Me nähdään jo nyt sitä, että ei mitään massiivista muutosta, mutta että pikkuhiljaa tehdään automatisointia, tekoälyhyödyntämistä ja muuta, ja sitä kustannusten kasvua saadaan niin kuin tätä kautta hillittyä. Luottotappiot oli aivan olemattomat, että kyllä niin kuin pankeilla menee oikein hyvin. Miten nämä luottokannat ja volyymit siellä, miten on kehittynyt? Voitko jotain numeroita vielä ottaa sieltä? No siis luottokantahan, jos me ajatellaan Suomessa, niin asuntolainakantahan kehittyy edelleen hyvin nihkeästi. Se on enemmänkin yritykset, joilla se kasvaa. Pohjoismaisella tasolla sitten esimerkiksi Ruotsihan on sekä kuluttaja että yrityspuolella hyvin vilkas. Jos me katsotaan noita pohjoismaisia pankkeja, että paljonko siellä on luottokannat kasvanut vuoden takaisesta, niin siellä pyöritään 2-6% haarukassa. Vähän riippuen toki siitä, että mikä on maantieteellinen ja toimialapainotus. Onko sinulla sitten jotakin kerrottavaa huomioita sitten eurooppalaisesta pankkisektorista muuten? No kyllä se kehitys Euroopassakin on ollut nyt aika lailla rohkaisevaa, että iso helpotus on ollut ylipäätään koko sektorille se, että päästiin sieltä jänikuisesta nollakorkomaailmasta pois. Luotonanto on taas pankeilla kannattavaa ja se on sitten mahdollistanut sen, että kovalla kädellä on voitu kirjata niitä ongelmaluottoja alas, että meillä oli loputtoman pitkä periodi, kun eurooppalaisen pankilla oli taseet kuralla, niin tätähän ei enää ole. Että on ne toki ne ongelmaluottotasot siellä korkeammalla kuin mitä meillä Pohjoismaissa, mutta on hyvin niin kuin hallittavia tasoja ja ne taseet on putsattu. Ja oman pääoman tuottotasotkin on taas ihan asiallisia siellä selvästi 2-numeroisissa luvuissa. Okei. Ja sitten yhtiö, joka sinulle on tuttu, on Mandatum. Ja tämähän on tietysti monia suomalaisia piensijoittajia kiinnostaa. Ja nyt olen itsekin omistajana, niin siellä ilmeisesti Q2 oli ihan hyvä, mitä mä pintapuolisesti ehdin katsoa ja teki pienen yrityskaupan, ovat tekemässä Ruotsissa. Tämä on Clients.
Joo, kyllä siis toki se sijoitustuloshan lepattaa markkinoiden mukana, mutta jos me katsotaan sitä heidän fokusta, eli varainhoitotoimintaa, niin siellä on hyvin johdonmukainen kehitys. He saa hyvää tahtia ja hyvin vakaasti nettomerkintöjä sisälle ja kansainvälinen laajentuminen etenee ja kun kulurakenne on verrattain kiinteä, niin tuloshan nousee mukavasti, kun kasvua saadaan aikaiseksi, niin kuin toki varainhoitajilla tilanne on yleensäkin. Ja nyt tehtiin pieni yrityskauppa Ruotsista, Kliens-niminen instituution varainhoitaja ollaan hankkimassa hyvin houkuttelevaa hintaa, sopii hyvin heille. Mun mielestä tukee heidän strategiaa mun mielestä kahtakin kautta, että ensinnäkin kun katsotaan sitä Mandatumia niin tarjoamaan, niin heillä on ollut aika vähän osakepuolen tuotteita. Nyt he saa sinne niin kuin osakerahastoja lisää ja toinen puoli on sitten taas sitä, että tällä klientsillähän on paljon rajapintaa ruotsalaisiin instituutioihin, eli se tukee myöskin tätä pohjoismaista laajentumista, saadaan paljon uusia hyviä kontakteja, mutta sinällään niin pitää muistaa, että kauppa on aika pieni, että Mandatum on kuitenkin yli 3 miljardin markkina-arvoyhtiö, tämä kauppa oli 64 miljoonaa, että olin itse asiassa vähän kuitenkin yllättynyt tulospäivänä, että miten suuren loikan osake teki sen takia, että tämmöinen kauppa tehtiin. No siellä on orgaaninen pääoman luonti, on palkkiotulos riskihenkivakuutuksesta, nettorahoitustulos, pääoma, kevyt liiketoiminta. Varmaan monet, mä kuvittelisin, miettii Mandatumin kohdalla, että mitä lukua siellä on hyvä seurata tai mitä kaikkia lukuja on syytä yksityissijoittajan seurata nyt sitten yhtiön kohdalla. No joo, niin kuin mä tuossa sanoin, että se sijoitustoiminnan tulos heiluu paljon ja sen takia sen yhtiön liikevoiton katsominen ei anna kauhean paljon tietoa. Että fiksua on seurata ennen kaikkea palkkiotulosta, se on se heidän kasvualue, se on se ydin ja usein määrittää sen, että miten yhtiöllä menee. Toinen tärkeä on sitten nettomerkinnät, eli mitä tahtia uusia varoja on saatu kerättyä asiakkailta. Ja se orgaaninen pääomanluonti on siinä mielessä mielenkiintoinen luku. Sehän on Mandatum itse kehittänyt tällaisen luvun sen takia, että toisin kuin useimmilla muilla yhtiöillä, niin heillä nyt välttämättä tuloksella ja osingolla ei ole kovinkaan paljon linkkejä yhdessä. Tämä orgaaninen pääomanluonti mun mielestä pitää ajatella niin, että tämä on tulosta parempi arvio siitä, että minkä verran yhtiö pystyisi maksamaan osinkoa. Se ei suinkaan tarkoita, että se on mikään lupaus, että osinko vastaa sitä, mutta se antaa aika hyvän kuvan siitä, että paljonko sieltä voisi osinkoa odottaa. Ja toisella neljänneksellä se oli 18 senttiä tämä orgaaninen pääoman luonti. Joo kyllä, että nythän se on Q2 oli siltä osin vahvaa, että se on muistaakseni 28 senttiä, mitä nyt on tehty vuoden alkupuoliskolla. Että jos loppupuolisko olisi samanlainen, niin oltaisiin noin 60 sentissä ja sitten pitää muistaa vielä tämä Saxo Bankin myynti, mikä tulee siihen päälle. Eli kun siitä on maksettu velat pois, niin siitähän jää muistaakseni reilu 100 miljoonaa vielä kassaa, että meidän ennuste on, että tänä vuonna tulisi 80 senttiä yhteensä osinkoa. Mitä sanot sitten heille, tuolla kun palstoilua ja keskusteluja seuraa, niin mitä sanot heille, jotka pitävät Mandatumia tällaisena osinkoansana? Siis mun mielestä se ei tällä hetkellä ei ole osinkoansa, koska siellä on tämä laskuperustekorkoinen liiketoiminta, joka supistuu asteittain ja he pystyy todella pitkälle tulevaisuuteen maksamaan osinkoa enemmän kuin he tekee tulosta. Mutta samaan aikaan niin mun mielestä ikinä ei pitäisi sijoituspäätöstä pelkästään yhden vuoden osingon varaan laittaa, koska nyt se viime vuonna tuli 85 senttiä, nyt tulee meidän ennustella 80 senttiä, mutta se on aivan selvä asia, että tämä ei ole kestävä taso. Eli se jatkuva osinko, se on varmastikin hyvä taso, mutta ei todellakaan näin korkea. Kyllä niitä osinkoansojakin on paljon tuolla markkinoilla nähty. Mun mielestä Mandatum ei välttämättä ole sellainen, mutta silti sanoisin, että laittakaa nyt jäitä hattua, älkää katsoko pelkästään yhden vuoden osinkoa, vaan katsokaa myöskin, miten se liiketoiminta kehittyy, koska se sitten kuitenkin viime kädessä pitkän päälle määrittää sen menestyksen. Kysymys teille molemmille. Missä näette Mandatumin olevan, sanotaan, tuommoisella keskipitkällä aikavälillä, ettei nyt ihan vuodesta, vaan 3-5 vuotta? Minkälaista potentiaalia näette yhtiössä, Juha? No varmaan kysymys, että jatketaanko tämmöistä klient-tyyppistä kasvupolkua myös samaan aikaan sitten tehdään jotain järjestelyjä, onko ne Suomessa tai enemmän ulkomailla ja
hyvin saavat kuitenkin uutta pääomaa sisään näihin eri tuotteisiin, niin mä uskon, että tämä kehitys niin kuin jatkuu tavallaan. Se on mun lähtökohta olettama. Yhtiöllä on hyvä johto ja tekee oikeita asioita, että mä sanon nyt siinä mielessä niin kuin selkeä polku tavallaan yhtiöllä, mitä pystyy osoittamaan sijoittajille. Joo, kyllähän tässä yhtiöhän lähivuodet on vielä aika voimakkaassa käymistilassa. Että tällä hetkellä tilanne on se, että vaikka se varainhoitoliiketoiminta kasvaa voimakkaasti, niin tulostuskin kasvaa kauheasti, koska toisaalta tämä laskuperustekorkoinen kanta supistuu jatkuvasti. Eli toinen puoli tulosta laskee, toinen kasvaa. Mutta että meidän ennusteella jo ihan parin vuoden päästä tilanne pitäisi olla se, että tämä palkkiotulos on selvästi suurin ansainnan lähde. Ja silloinhan tässä pitäisi käydä vähitellen niin, että ihan konsernitasollakin niin se tuloskasvu alkaa kiihtymään. No osingot ei varmasti siinä vaiheessa ole näin kovia, että ne on vähän kohtuullisempia, mutta edelleen hyviä. Että kun me katsotaan 5 vuoden päähän, niin mä uskon, että Mandatum on niin kuin kohtuullisen hyvällä tasolla kasvava yhtiö, joka maksaa hyvää osinkoa. Ei varmastikaan listan kovinta osinkoa, niin kuin taitaa ehkä nyt maksaa, mutta hyvää osinkoa silti. Okei, hei kiitos ja siirrytään podissa eteenpäin. Juha, varmaan on perusteltu tässä muutama sana lausuu myös Nokiasta. Ja sehän löytyy Fennostakin tietenkin. Voisiko olla, mutta voisitko kuvitella Fennoa ilman Nokiaa? Onko ollut joskus? No onhan se Suomen pörssissä sen verran iso yhtiö, että vaatisi niin kuin, että olisin todella negatiivinen yhtiö. Onko ollut joskus, muistatko? No en muista, että ihan nollapainolla olisi kyllä ollut. Kyllä se siellä aina jollain painolla on ja tällä hetkelläkin on siellä 3 suurimman sijoituksen joukossa kyllä. No Nokiasta voisi sanoa, että niin kuin sanottu, tekoälypuolella odotettu paremmin sai tilauksia, todella paljon enemmän mitä itse odotin, se oli hyvää. Sitten se muu liiketoiminta ja tulos oli toisella neljänneksellä odotuksia paremmin, että siinä mielessä tämä jatkumoa, eli Justin Hodart on semmoinen tyylinen, että ei lupaa liikoja seuraavalta neljännekseltä, että pääsee milloin menee ylittämään. Tässä on selvästi tätä jenkkityyppistä lähestymistä, että halutaan yllättää analyytikot positiivisesti. Ja eli nämä on ne tärkeimmät menee oikeaan suuntaan ja sitten samaan aikaan tehdään aikamoista transformaatiota sitten, että toisaalta niin kuin mietitään, että onko jossain henkilöstöä, pitääkö vähentää sitten vähän. Ja nythän saatiin lukea lehdissäkin, että muun muassa Kiinassahan Nokialla kuitenkin oli vielä vuoden alussa vajaat 10 000 henkeä töissä. Ja jos miettii yhtiö nyt enemmän fokus on tuolla USA-markkinoilla, sinne niin kuin investoidaan aika paljon ihan niin kuin oman valmistukseenkin tehtaisiin, mitä Nokian historiassa. Tämä on aika poikkeuksellista, että näinkin paljon investoidaan oman kapasiteettiin tuotantoon ja on aika vahvasti komittoitu tuohon USA-markkinaan tietysti, niin ihan loogistakin, että silloin tämmöinen Kiina-presenssi ja henkilökunnan määrä siellä niin on varmasti hyvä tarkastella, mikä se sitten on. Niin voitko lyhyesti referoida siellä, mitä siellä on Kiinassa nyt Nokian suhteen tapahtumassa? Koska siitä on nyt lehdessähän oli jo, että ilmoitti, että yksi laitetaan yksikkö kiinni ja nyt tuossa olisi tällä viikolla, että paikallinen lehti olisi referoinut, että heillä olisi tämmöinen tieto, että valtaosa Nokian Kiinan toiminnoista niin kuin ajettaisiin alas sitten, että jopa niin kuin vuoden vaihteeseen mennessä. Tai silloin aletaan niin kuin rajummin ajamaan alaspäin. Nämä on tietysti Yle-lehden niin kuin kirjoituksia ja yhtiön itse ei ole nyt vahvistanut näitä tietenkään, että me edetään nyt tämän varassa. Mutta sanotaan mun tuossa looginen kehitys, että kun Nokiakaan ei juuri nyt enää Kiinaa sitten esimerkiksi matkapuhelinverkkopuolella, niin ei saa myytyä tuotteita ja muutenkin on vähän, Euroopassakin on, että kiinalaiset toimijat on vähän koettu, että niiden laitteita ei saa olla kriittisissä osissa verkkoa, niin voisi olettaa, että loogista, että silloin tavallaan se tuotekehitys ja muu, niin kuin Nokialle pitäisi se painopiste laittaa sitten enemmän länsimaihin sitten tavallaan, että varmasti ne tuotteet, mitä tekee, niin on asiakkaiden hyväksymiä sitten. Tämmöinen ihan looginen kehitys tavallaan polku tässä nähtävissä. Joo, mutta tämä on tärkeää Networks Infrastructure, eikö niin? Kasvoi 12% vuositasolla. Kyllä. Ja sen sisällä optiset verkot 20%. Joo, ja sanotaan, että tämän periaatteessa tämän kasvuhan pitää kiihtyä, että mä itse ajattelen näin nyt Nokiaa tällä hetkellä, että jos tänä vuonna tämän kuumimman tekoälyliitännäisen liikevaihto olisi yli 2 miljardia, aikamoinen nousu viime vuodesta, niin nyt kun ne on tilauksia kuitenkin saanut todella hyvin, niin me ollaan siinä tahdissa periaatteessa, että
että meillä liikevaihto voisi kuvitella, että olisi vuonna 2028 5 miljardia. Niille asiakkaille, mikä on tänä vuonna ehkä 2 miljardia. Eli aikamoinen nousu ja mä uskon ja toivon, että se saadaan hyvällä katteella myytyä, koska siellä puolella nimellä asiakkaalle myydään. Asiakkaat todella haluaa nämä tavarat ja tuotteet, mitä Nokia tällä puolella tekee. Että hinnoitteluvoimaa pitäisi olla. Että siinä mielessä hyvällä katteella saadaan myytyä ja sitä kautta Nokia on tämmöinen niin kuin muutosyhtiö, eli tämä tekoälyliitännäisten osuus kasvaa liikevaihdosta nopeasti tulevina vuosina ja tuloksista vielä enemmän. Että me ollaan periaatteessa muutaman vuoden päästä tilanteesta, että jopa se, mikä on tällä vuonna alle 10%, niin voi olla 28 vaikka 40% tuloksesta. Et se osuus kasvaa huimasti ja sitä kautta mitä isompi se osuus on, niin Nokian tuloskasvu kiihtyy. Et Nokian ongelmahan on ollut, että periaatteessa sieltä se tuloskasvu oikeastaan puuttuu, mutta nyt tässä on niin kuin nähtävissä polku, että liikevaihdon kasvu ja tuloksen kasvu voisi kiihtyä tulevina vuosina enemmän nyt sitten 27 eteenpäin, mutta että tavallaan Nokia pääsisi taas siihen kasvun tielle ja sitä tämä toisen neljänneksen erittäin vahvat tilaukset tekoälypuolella nimenomaan indikoi, että me ollaan sillä oikealla polulla ja Nokia olisi jopa saamassa markkinaosuutta sitten tässä segmentissä tekoälypuolella, että se on ollut alta vastaan ja Nokia on ollut vahva nimenomaan tämmöisille perinteisille operaattoreille. He on sinne fokusoinut sen myynnin. Uuden toimitusjohtajan myötä sitten nimenomaan haettiin, että meidän pitää enemmän saada kasvua täällä hyperscaler-yhtiöissä ja tämän tyyppisissä asiakaskunnassa. Ja merkit näyttää, että ne olisi onnistunut niin kuin, kenties jopa niin kuin markkinaa nopeammin nyt sitten saamaan uusia tilauksia. Että jos tämä trendi jatkuu, niin tämä näyttää siinä mielessä niin kuin Nokia on eri tilanteessa, mitä se on viime vuosina ollut sitten. Tuossa kesän alussa innostus osaketta kohtaan oli kovaa. Kyllä. Ja sieltä sitten tultiin alaskin. Joo, me tarvittiin käydä, oliko se 15 euroa korkeimmillaan. Ja oliko se niinkin paljon? Joo, 14-15 euroa ja nythän me sitten pudottiin 8 alkuseen, että Nokia kuuluu tähän kategoriaan, että se vähän jälkijunassa heräsi siihen ja niin kuin sanottu, Nokia on takamatkalla joihinkin kilpailijoiden nähden, että jotkut on tehnyt pitempään työtä näiden datakeskusten kanssa ja osuus liikevaihdosta on isompi. Ja nyt jenkkisijoittaja sitten huomasi, että mikäs tämä tämmöinen yhtiö on, mikä kanssa kilpailee näiden isojen jenkkien kanssa ja sen niin kuin arvostuskertoimet näyttää 1/3 ehkä siitä, niin siinä tuli semmoinen innostus, mutta okei, tämmöinen tyypillinen amerikkalainen yksityissijoittaja, niin tietysti kaikki ei välttämättä kovin syvälle siihen yhtiön katsoa, että mennään vähän nimitasolle ja vähän meemityyppistä innostusta ja sitten ruvetaan puhumaan niin kuin kaikenlaista villistä ideoista, että entäs jos Elon Musk vaikka tekee Nokiasta ostotarjouksen tai Nvidia mainittiin, kun tuli osakkeenomistajaksi, niin tämä niin on semmoista vähän innostusta ja hypeä, mikä ei perustu taas faktoihin sitten, niin tässä tulee tämmöisiä hirveitä nousuja ja sitten tulee tulos ja vähän sentimenttisektorikohtaan niin kuin laantuu, niin kurssi tulee sitten 50%. Se, mikä nousee 2 kuukaudessa, laskee kuukaudessa. Että tämmöistä tämä nyt tänä aikana taas on sitten. Vuosia sitten otsikoissa oli tällainen ilmiö kuin Wall Street Bets, tällainen netin ilmiö tai näin vuosia sitten. Nokia oli sen yhteydessä esillä, en tiedä muistatteko? Muistan, joo. Tavallaan eikö voi ajatella, että silloin oltiin oikeassa itse asiassa? No tavallaan, se on sinänsä hassu, että sehän oli, se Wall Street Betsin idea kai, miten olen itse ymmärtänyt asian, niin oli vähän niin kuin hassutella semmoisilla menneen maailman tähdillä, niin kuin varmaan kaikkein isoinhan tuli tämän GameStopin ympärille, tämä tämmöinen pelikauppaketju. Mutta että tämän kohdalla oltiin oikeassa silloin näköjään, että Nokia heräsi uudestaan kasvuun sieltä sitten oikeastikin. Mutta se taisi olla ohi jo viikoissa, että tässä on jo kuukausia jatkunut niin, tämä. Kyllä, joo, se oli nopea liike sillä. Sitten semmoinen, mikä ei ole mennyt kovin hyvin Helsingissä, on tämä IT-palvelusektori. Vähän arvioita siitä, olisi kiva kuulla. Siellä on siis tultu, näiden yhtiöiden osakkeet on tullut jopa 10% alas tässä viime vuosina. Katsoo vaikka tällaista kuin Vincit esimerkiksi tai Gofore kanssa tullut 10%. Tällaista, niin mitä siellä, Juha? Miksi tämä on näin hankala? Onko se nämä tekoälyhuolet sitten ja investoinnit kanittaa siellä, että
julkinen sektori niin ei halua tehdä tilauksia ja muuta. Näinkö se on? No voisi sanoa, että tämä IT-palveluyhtiö on kyllä niin kuin täydellisen myrskyn silmässä ollut, ja se oikeastaan tämä 20-luvun viime vuodet on ollut vähän eri seikat, mutta haastavaa ollut, että periaatteessa kun lähtee sitten Venäjä hyökkäsi Ukrainalle, siitä asiakkaat meni puolustuskannalle ja laittoi kulupuolen kiinni. Sitten niin kuin monet IT-palveluyhtiöt reagoi siihen, että okei, jos yritykset vähenti ostojaan, no siirrytään sitten julkiselle puolelle. Et siellä nähtiin kuitenkin, että se on niin kuin vakaampaa, tasaisempaa, kasvavaa. Ja silloin kenties oli vielä eri hallitus täällä ja näytti, että panostetaan siihen. Ja moni yhtiö siirtyi siihen puoleen, kotimainen IT-palveluyhtiö. No miten kävikään nyt on tietysti julkinen puolikin on ruvennut leikkaamaan kulujaan ja säästökampanjat on päällä. Ja siellä puolella, mistä odotettiin, että tulee kasvua, niin sekin on kääntänyt haastavaksi ja hintakilpailu on tullut. Ja sitten on tosiaan tämä AI, mikä luo kysymysmerkin, että mitä näiden IT-palveluyhtiöiden rooli sitten tässä tulee olemaan. Ja kuinka paljon sitten tätä tekoäly ottaa heiltä liiketoimintaa. Mä luulen, että niin kun, vielä me ei tiedetä lopullisia vastauksia kuinka käy, mutta jos näitä tuloksia katsoo, niin kyllähän nihkeetä on ollut edelleen. Valitettavasti koko sektori, jos katsoo, niin osa yhtiöistä raportoi, että liikevaihto tullut alaspäin alkuvuoden aikana. Miinusprosentit voi aika isojakin olla jopa yksittäisellä yhtiöllä, jopa yli 10% alaspäin, kun Gofore kasvaa. Eli näyttäisi, että jos sijoittaja on epäilevän, että AI niin kuin voisi mullistaa tätä ja konsultin roolia pienentää ja tavallaan sanotaan ainakin montako tuntia sen täytyy ostaa palveluita kullakin yhtiötä, niin se tulee alaspäin, niin näyttäisi, että nämä luvut nyt ainakin, tämmöinen pelko on kenties aiheellinen, sanotaan. Nämä luvut ei ainakaan muuksi sitä todista tällä hetkellä. Onko sinulla muuten salkussa IT-palvelusektoria pennossa? Mulla on näistä tietoa löytyy tällä hetkellä. Joo, että siitä mä tykkään, että se on vähän poikkeava ja sitten meidän pienyhtiörahastoista jotain Goforea löytyy, mutta kyllähän se tietysti, jos katsoo, että kun sektori on mennyt ongelmasta toiseen, kurssit on tullut alas siis, jos mä luettelen vaan markkina-arvoja, siis toi Vincit oli 17 miljoonaa markkina-arvo, Siili 25 miljoonaa, Digia 150 miljoonaa, Gofore 180 miljoonaa. Siis nämähän on niin kuin, jos mä sanon niin kuin nakkikiskoja, siis ne on niin pieneksi mennyt, eihän näitä periaatteessa huomaa, että ne ei kiinnosta ketään, ei edes suomalaista yksityissijoittajaa lähtökohtaisesti. Niin kuin, kirveessä on heitetty kaivoon ja todettu, että ei tästä ole mihinkään, ei kannata katsoa. Tämä on niin kuin vähän tämmöinen kärjistetty analyysi siitä, että ei paljon kyllä odotetakaan tällä hetkellä. Että se oli jännä, että tähän niin kuin ympäristöön Reaktor kuitenkin uskalti sitten tulla pörssiin tuossa ennen kesälomia. Heilläkin on tätä IT-palveluliiketoimintaa, mutta heillä on myös tätä defenseä, eli puolustusteollisuuteen liittyvää, mikä taas hyvin kasvoi, että uskalti tähän pörssiin tulla. Että kyllähän tämä on niin kuin hyvin synkentä ollut. Aina joku voi sanoa, että onko se mahdollisuus sitten tietysti sijoittaa, kun se ei ketään kiinnosta. Ja sanotaan näin, että jos katsoo vähän vaan kertoimia, niin jos suhteuttaa arvostusta liikevaihtoon, niin sillähän se näyttää edulliselta. Voi olla, että niin kuin arvostus on 20% vaan liikevaihdosta, joillakin yhtiöillä tai puolet liikevaihdosta. Mutta sitten jos katsoo näitä, ottaa tuloksen huomioon ja niitä katsoo, niin sektori on mun mielestä neutraali. Että ei sitä niin kuin halvaksi voi sanoa, että olisi mikään niin kuin erityinen alelöytö, mutta eli paljon siitä riippuu, miten nämä tulokset nyt kehittyy. Ja niin kuin sanottu, se yleisesti ottaen sektorin trendi on ollut vielä enemmän alas kuin ylöspäin näissä ennusteissa. Mutta tietoa löytyy salkusta ja sille varmaan sinulla on perusteet. No siinä on norjalainen toimitusjohtaja, joka on pistänyt todella tuulemaan. On ostettu liiketoimintaa, myyty liiketoimintoja. Enemmän nyt on myyty ja ihan hyvään hintaan. Ja tämä on lähinnä sitten, että mä näen, että tämä on samoin kuin nämä koko sektorit, tämä on edullisilla kertoimilla. Mutta tässä on nyt tämmöinen niin kuin yhtiö tekemässä transformaatiota ja nyt on saatu niin kuin hyvää aikaan sitten ja heillähän lisäksi on tämmöinen kansainvälinen ohjelmistobisnes muun muassa tuo terveydenhoitopuolella ja Espanjassa on saatu avauksia. Mutta täytyy sanoa, että niin kuin nähdään
tiedonkin liikevaihdon orgaaninen kasvu oli miinusmerkkinen ja ne otti vähän alaspäin sitä, että siis samojen ongelmien kanssa tietokin paini ja sen takia tämä nyt ei kovin isolla painolla Fennossa ole, että Fennokin siis tieto kärsii ihan samoista haasteista kuin koko toimiala, että ei se niitä karkuun tietenkään pääse. Mutta sitten lyhyesti vielä voitaisiin ottaa Bittium. Sovittiin, että vaihdetaan siitäkin muutama sana. Siis tässähän sitten taas on ihan toisen tyyppinen tarina, että Bittium viime vuosien tällainen tenbackeri. Bittium on menestynyt erittäin hyvin ja nyt on kuumaa tämä Defense et Security. Eikö näin? Tuotetoimitukset siellä vetivät segmentin liikevaihdon yli 100% kasvuun. Kyllä, eli tämä oli niin kuin yllätti minut ja analytikot selvästi tämä toisen neljänneksen tulos, että Bittium on vähän hankala aina, että mikä tulevan tai päättyneen neljänneksen tulos on, koska siellä on aika paljon vaihteluja niin kuin tässäkin, että pelättiin paljon pahempaa, saatiin tosi hyvät liikevaihdon kasvu ja erittäin hyvällä kannattavuudella. Tämä on hyvä, että niin kuin tässä nähdään, että on hinnoitteluvoimaa ja tehokas tuotanto Bittiumilla. Tämä on niin kuin hyvä kompo siinä mielessä. Ja jos miettii koko tätä vuotta, niin heillä teki ison puitesopimuksen tuon espanjalaisen Indran kanssa ja sitä ne kuitenkin tänäkin vuonna, ne viime vuonna jo jokin verran tuloutti sitä ja tänä vuonna tulouttaa, että se varmasti kantanut hyvin sitten. Ja toinen ilahduttava seikka, että paljon sijoittajat kiinnittää huomiota vaan, että paljonko tulee eri maista näitä isoja puitetilauksia, saako niitä Bittium. No, tänä vuonna ei ole saatu uutisia, mutta mikä oli ilahduttavaa, että ne on kuitenkin saanut muun muassa asejärjestelmät toimittajilta tilauksia. Että siellä on muitakin kuin yksittäisiä valtioita ollut tilauspuolella ja useampia. Tämä oli niin kuin uutta tietoa, positiivinen yllätys, että me ei olla pelkkiä niin kuin yksittäisten isojen maatilausten varassa, jonka ennustaminen on haastavaa. Tuleeko semmoinen iso diili vai ei ja sitten miten se sitten toimitetaan. Että tämmöinen niin kuin vähän tasaisempi, useampi asiakas, niin on sinänsä hyvä lähtökohta. Hei, meillä saattaa olla kuuntelija, joka niin yksityiskohtaisesti näitä yhtiöitä tunne ja Bittiumi, niin sä osaat Juha varmaan fiksusti kertoa, että mitä yhtiö tekee ja kenelle se myy. No voisi sanoa, että terveydenhuoltoratkaisuja ja sitten isoin on tällä hetkellä tämmöinen puolustusteollisuuden erilaiset viestintäratkaisut, mitä sitten toimitetaan puolustusvoimille pääsääntöisesti. Ja nyt kun Suomi on liittynyt NATOon ja Bittiumin tuotteet on NATO-yhteen sopivia, niin tietysti mikä on monelle suomalaisen puolustusteollisuuden yhtiölle. Eli tässä nähdään niin kuin iso potentiaali. Armeijat eri puolilla Eurooppaa, maailmaa täytyy uudistaa heidän viestintäjärjestelmiä. Monet on todella vanhoja. Puhutaan ehkä 90-luvulla tehdyistä. Maailma on mennyt eteenpäin ja on selvää niin kuin investointivelkaa tällä puolella. Ja sitten Bittiumilla on niin kuin moderni softapohjainen ratkaisu tarjota. Ja tämä sopii tähän ympäristöön. Niin kuin ne on niin kuin semmoiset, puhutaan niin kuin hyvässä paikassa, eli kysyntä kasvaa ja heillä on hyvä tuote. Kysymys kuuluu sitten, kuinka moneen maahan he sitten niin kuin saa näitä tuotteita myytyään, ja osassa maata pystytään myymään suoraan sitten näitä ratkaisuja, viestintäratkaisuja ja osassa sitten ehkä paikallisen partnerin kautta. Niin kuin tiedetään, että osa maista haluaa suosia kotimaisia vaihtoehtoja ja sitten täytyy ehkä yhteistyösopimusten kautta, mutta että Bittium on tämmöinen nyt nimenomaan tämä puolustusteollisuus ja sieltä tilaukset, niin se ajaa kurssia ja on nostanut sitä 100% ja yli miljardin markkina-arvoon, koska nähdään, että tämä puolustusteollisuus nyt on kasvumarkkina seuraaville 50 vuodelle, niin sieltä kasvua löytyy ja Bittium on tässä sitten suomalaisesta yhtiöstä hyvin mukana. Okei. Siis tämän podin tarkoitus ei ole antaa mitään sijoitusvinkkejä, mutta en voi olla kysymättä sitten Bittiumin osakkeen arvostuksesta hieman, että... Arvostushan on haastava, siitähän ei pääse yhtään mihinkään, mutta samaan aikaan pitää toki muistaa se, että kun puhutaan pienestä yhtiöstä, joka osuu niin sanotusti kultasuoneen, eli just oikeaan trendiin, niin se voi yllättää. Niin kuin Juha just sanoi, että kaikkihan yllätty, miten kovia lukuja sieltä tuli, niin se voi olla, että me nähdään monta yllätystä lisää vielä, että emme lähti sitä missään tapauksessa poissulkemaan takavaihtoehtoa, mutta jos yhtiön sijoittaa, niin silloin mun mielestä on syytä varautua volatiiliin menoon, koska kyllähän niin kuin nämä hyvinkin pienet vivahteet, ylitykset, alitukset, niin ne voi saada valtavia kurssiliikeitä aikaiseksi.
Ja se voi olla aika vaikea kuitenkin ennustaa sitä, että kuinka monen maahan tosiaan yhtiö pääsee läpi. Näin on, jos se on aivan eri vaatimukset, mitä yhtiön täytyy sitten toimittaa, että jos yhtiön markkina-arvo on 200 miljoonaa versus miljardit, mitä se nyt on, yli miljardi, niin se on selvää, että odotukset on tosi kovat. Että sanotaan, jos yhtiö nyt ei saa esimerkiksi joltain maalta uutta tilaussopimusta, niin se on pettymys sijoittajille ja kurssi odottaa, että semmoinen saadaan. Että kyllä se näin on, että vaatimustaso on todella kova, että kyllä sieltä täytyykin niitä tilauksia saada, jotta nykytasot on perusteltuja. Ennen kuin alamme tekemään yhteenvetoa tässä podissa, niin muutama sana yrityskaupoista. Siellä on nyt runsaasti järjestelyitä menossa. Muun muassa keväällä kuultiin, että Kone ostaa kilpailijansa TK Elevatorin. Tuon kaupan arvo yli 29 miljardia euroa ja parhaillaan odotetaan kilpailuviranomaisten kantoja asiaan. Kyseessä olisi Suomen historian tähän asti suurin yrityskauppa. Ja sitten on tämä Kesko ja Dahl. Kesko on sopinut ostavansa ranskalaiselta Saint-Gobainilta tekniseen kauppaan keskittyvän Dahlin, Ruotsin, Norjan ja Tanskan yhtiöt. Sitten Fortum, Elmera, kauppa siellä, Revenio, Visionix, tällaisia muun muassa. Joo, ja lisäisin tuohon vielä yhden, eli tämä Hiabin tekemä Labrie-kauppa USAssa. Eli kyllähän näitä isoja kauppoja on paljon nyt tullut, ja mun mielestä iloinen asia, että nimenomaan näin päin, että suomalaiset on välillä ostopuolella, että aina vaan niin, että täältä ostetaan ulos, että uskalletaan niin kuin kasvaa, tehdä niitä peliliikkeitä niillä omilla ydinalueilla. No markkinahan ei aina näistä kaupoista tykkää, ja se on mun mielestä monessa tapauksessa ymmärrettävää, koska usein se johtaa siihen, että yhtiö velkaantuu ja saatetaan maksaa liikaa ja näin, mutta kyllä on niin kuin mielenkiintoista. Esimerkiksi tuo Kone TKE-kauppa, niin kyllä meillä on siihen ihan positiivinen näkemys, että vaikka hinta oli aika suolainen, niin kyllähän Kone on kytänyt kohdetta ikuisuuden. He tuntee todella tarkkaa, mitä se tekee, miten se toimii ja uskoisin myöskin, että he on pystynyt hyvin tarkkaan etukäteen laskemaan auki nämä synergiat. Ja mä en usko, että kilpailuviranomaiset hommaa vesittää, että vaikka joitain osia sieltä joudutaankin varmasti myymään, niin todennäköisesti enemmänkin Euroopasta. Ja kyllähän tuon kaupan logiikka mun mielestä enemmänkin on se, että saadaan vahva jalansija tuonne molempiin Amerikkoihin. Niin siis Euroopassa kilpailulainsäädäntöä on tarkoitus höllätä. Ja suuryritysten kauppoihin suhtaudutaan aiempaa suotuisammin, ainakin puheiden tasolla näin pitäisi olla. Mutta sitten tietysti Yhdysvallat on tässä myös, se Otis on heillä merkittävä kilpailija. Kyllä, mutta mä en usko, että USAssa tulee ongelmia, koska Koneen jalansijahan siellä ei ole mikään erityisen niin kuin kattava aikaisemmin, että Euroopassa enemmänkin voi mun mielestä olla kysymyksiä, vai katsotaan sitä nyt höllemmin tai ei, niin tietyissä paikoissa markkinaosuus voi nousta aika isoksi Euroopassa. Sitten täytyy osia myydä. Mahdollisesti näin, mutta me ei uskota, että se vesittää tätä kaupan logiikkaa. No, tämä on mun mielestä yrityskauppoja näin paljon tullut lyhyessä ajassa. Tämä, että puhutaan Suomesta, että se on niin kuin konsensusyhteiskunta, niin näköjään nämä pörssiyhtiötkin on niin kuin tekee samaan aikaan. Siis tämä on niin kuin näin simppeliä, että viime vuoden 2025 alkupuolella tuli niin kuin konsulttiyhtiöiden analyysiä ja yhteenvetoa, miksi suomalaisyhtiöiden liikevaihdot on kasvanut 2000-luvulla varsin maltillisesti ja samoin tuloksetkin. Se oli vain itsekin oman aineiston mukaan 4% per vuodessa, eli selvästi hitaammin kuin vaikka Ruotsissa. Ja sitten ruvettiin, no mistä tämä johtuu, että ei oteta riskiä, ei kasveta. Ja sitten oli lehdissä, kysyttiin, no sitten eläkeyhtiöt totesivat, no me halutaan kasvua, että ei me olla pelkän osingon perässä. Valtio sanoi, Suomen valtio, ei me olla pelkän osingon perässä. Ja omistajat, että kyllä me siedetään lisää riskiä firmoilta. No se oli pörssiyhtiöiden hallitukselle näköjään vihreä valo ja viesti, että nyt lisää riskiotto on fine, yrityskaupat on fine. Ja sitten onkin tullut todella nopeasti liukuhihnalta paljon näitä yrityskauppoja, että siis tämä yhteissumma, jos mä lasken, että me on noin 35 miljardia, minkä arvosta yrityskauppoja ilmoitettu. Kun esimerkiksi viime vuonna kaikkiaan nämä samat, mitä mä seuraan, niin oli vain 3,6 miljardia, eli se 10-kertaistui se summa. Ja tämä 35 miljardia, niin jos viettiin pörssin markkina-arvoonkin, niin me puhutaan jo niin kuin 10% ylikin osuudesta. Ja mä luulen, että tämä globaalistikin tämä luku
Tämä on tosi huimaa. Nyt on niinku, kaikki on nyt liikkeellä samaan aikaan sitten että sinänsä hyvä. Joo, mä itsekin olen sitä puhunut, että mieluummin niin kuin kasvu on hyvä juttu eikä liikaa osinkoihin, että otetaan sitä riskiä. Nyt on tietysti summat on niin isoja ja maksetut kertoimet on aika kovia jo, että tietysti kyllähän niiden täytyy sitten onnistuakin, että jos se vaatimus nyt tällä hetkellä on kuitenkin näissä. Muistanko oikein, että tuossa kun saatiin tämä keskon järjestely tieto siitä, niin sinä kommentoit sitä talousmediassa ja eikö se alustavasti ollut niin, että sijoittajat ei oikein innostunut tästä? No sehän on ensireaktio niin kuin oli alaspäin ja varmaan suuri reaktio on ollut Reveniossa, missä kurssi tuli aika paljonkin alaspäin, kun suomalaiset sijoittajat ei ole innoissaan, kun yhtiö ilmoittaa, että osakeanti on mahdollinen, niin kurssihan tippuu samaan tien ja tulee alaspäin niin kauan kuin se osakeanti on tehty. Tämä on erittäin vähän valitettavakin ilmiö ja tekee haastavammaksi tietysti tämän tyyppiset osakeannit sitten. Ja kyllähän koneenkin kurssi, jos katsoo, niin ensimmäiseen reaktio kuukausi 2, niin kyllähän sieltä melkein vajaa 10 € kurssit on tullut alaspäin. Eli kyllä se suhtautuminen on. Suomalaiset on varovaisia, jos maksetut kertoimet niin kuin koneen kohdalla on sitten jo varsin kovia, niin sitten se ulkomaalaisikin sijoittajan suhtautuminen on vähän, että ennemmin on painettu sitä myyntinappulaa. Vaikka pitkällä juoksulla, niin kuin mä olen samaa mieltä, että tämä kone TK-yrityskauppa, niin jos homma hoidetaan hyvin, niin tämähän on niin kuin hyvin transformatiivinen niin kuin koneen kannalta, jopa Helsingin pörssin kannalta, että me saataisiin niin kuin selkeä globaali markkinajohtaja hissipuolelle, kone- ja hissimarkkinan huoltopuolen vakaa niin kuin näkymä ja kassavirta, niin tämä olisi niin kuin valtava semmoinen kassavirtapumppu niin kuin koko Helsingin pörssin vinkkelistä, josta nyt sitten saadaan maaliin ostettua ne tarpeelliset osat ja teostamiset hoidettua sitten. Niin on tuosta ihan maailmallakin kyllä akateemistakin näyttöä, että suurin osa yrityskaupoista on sellaisia, mistä markkina ei tykkää. Näin se vaan on. Mutta jos näitä nyt vielä tarkastelee niin kriittisesti, niin kyllä näissä mun mielestä kaikissa on ihan selkeä oma logiikkansa, miksi nämä on tehty. Arvostukset on vähän korkeanpuoleisia, se on niin kuin tosiasia ja siinä mielessä ymmärrän, että reaktiot on ollut mitä ne on, mutta uskoisin, että näistä voi tulla ihan hyviä juttuja. Ehkä kaikkein kovin riski tietyllä tavalla mun mielestä on nyt tuossa Revenio Visionixissa. Siinäkin on kyllä niin kuin logiikka toimii ja mä uskon, että siinä on ihan aidot synergiat saavutettavissa, mutta riskit on siinä mielessä korkeat, että tämä on niin iso yrityskauppa, että liikevaihdolla mitattuna Visionix taisi olla Reveniota suurempi. Ei kylläkään tuloksella, mutta kuitenkin, että tehdään osakeantia ja sen jälkeenkin jää vielä paljon velkaa, että mittaluokka tekee riskejä, mutta tässäkin on kyllä niin kuin logiikka taustalla oikein. Näinhän se yritys tehdään yrityksen koko nähden iso kauppa ja sitten vielä samalla Revenio ilmoitti, että vähän muuttaa tätä yrityskaupan myötä niin kuin liiketoimintamallia ja mistä fokusalueet ja kasvu, niin sijoittajille kestää oman aikansa ennen kuin ne ymmärtää, mikä se uusi liiketoimintamalli on ja että siinä on hankaluuksia. Tämä lisää sitten kanssa vähän, että on hankala tulkita, että oliko tämä nyt, kuinka iso riski tässä yrityskaupassa sitten itse asiassa on. Eikä unohdeta jakautumisia. Valmet harkitsee jakautumista 2 pörssiyhtiöksi ja UPM:stä lohkea uusi yhtiö, kun tämä vaneriyhtiö Visa Group listautuu tässä myöhemmin tänä vuonna marraskuun alussa. Kyllä, eikä sovi unohtaa, toki Stora Ensolla on siellä se jakautuminen menossa Aspolla, että näitähän on kanssa ja ihan yhtä lailla kyllä noissa niin näin se logiikan, että useinhan niin kuin, kun usein nämä jakautuvat yksiköt on sellaisia, ne on vähän pienempiä, ne on jäänyt jotenkin vähän unholaan sinne ison konsernin sisään, että ne ei kiinnosta oikein ketään. Ja ne voi sitten herätä aika mielenkiintoisena keisseinäkin itsenäisenä yhtiönä, että jakautuminen on itse tarkoitus, mutta näissä monessa tapauksessa ja mun mielestä näissä tapauksissa niin se on ihan niin perusteltu toimenpide. Mun mielestä esimerkiksi tuo Mandatum on hyvä osoitus onnistuneesta jakautumista. Mandatumhan oli niin kuin, vaikka se on tavallaan iso yhtiö, niin se on kuitenkin Sammon mittakaavassa pieni. Ja se oli vähän semmoinen, mistä juuri ikinä ei viittitty edes mitään mainita. Että se ei todella niin kuin unholaa sinne Sammon sisään IFI jalkoihin. Nyt me on nähty, että siitä on noussut mielenkiintoinen
itsenäinen tarina, niin mä uskon, että tässä on kyllä niin vähän samantyyppisiä mahdollisuuksia näissä, ei välttämättä näin, mutta mahdollisuuksia tähän on, ja ennen kaikkea mun mielestä Stora Enso on hyvin selkeä sinänsä, että kun siellä on tämä metsäomistusliiketoiminta, mikä nyt pitäisi olla hyvin vakaata ja verrattavissa lähinnä ehkä kiinteistösijoitukseen, niin onhan se aika erilaista hommaa kuin tämmöinen teollinen metsätaloustuotteiden valmistus. Et siis ihan selkeä logiikka mun mielestä. No ollaanko me nyt nähty ikään kuin tältä erää huippu näissä järjestelyissä vai jatkuuko tällainen aktiviteetti? Mitä ajattelette? No yllättävän paljon näitä on ilmoitettu ja mä oon siinä niin kuin Antin kanssa samaa mieltä, että lähtökohtaisesti sijoittajalle tämmöiset jakautumiset on, jos jälkikäteen tarkastellaan, niin on hyviä juttuja. 1+1 on enemmän kuin 2. Se, missä mä olen, että ehkä kaikki yhtiöt ei ole nyt ihan ymmärtänyt niin kuin sijoittajien vinkkeli siinä mielessä, että jos kovin pieni yhtiö markkina-arvoltaan jakautuu 2 vielä pienimmäksi, niin se vaan fakta, että se ei sitten niin kuin kovin monen salkkuun sovi ja seuranta vaan tulee niin kuin haastavammaksi. Riski on, että sä putoat niin kuin pois tutkalta, jos sun koko pienenee. Että ehkä näiden pienempien yhtiöiden kohdalla, mitkä on pörssissä, niin voi olla, että liiketaloudellisesti on järkeä kyllä, mutta osakkeenomistajan vinkkelistä en olisi ihan niin vakuuttunut, että sanotaan tämä UPM-Visa-jakautuminen on mun mielestä on riskit ilmassa kyllä, että kovin montaa UPM-omistajaa tämä Visa kansainvälistä omistajaa ei varmasti kiinnosta eikä kuulu salkkuun ja on liian pieni kooltaan, jolloin on vähän haastava tilanne, että kun yhtiö aloittaa itsenäisenä yhtiönä, niin iso osa sen omistajakunnasta ei periaatteessa välttämättä halua sitä omistaa. Että näissä on pieni vaihe sitten, kun se löytää, se omistajakunta rullaa läpi ja vaihtaa ne, mutta että tässä on aina hyvä pitää niinku liiketoiminnallinen ja sitten tavallaan ottaa kuitenkin se sijoittajahattu päähän ja pohtia, että onko näissä järkeä. Mutta yleisesti ottaen jakautumiset, no saadaan Suomen pörssiin lisää yhtiöitä kappalemääräisesti, hyvä, joo, että pysyy laajana, mutta niin kuin sanottu, koolla on väliä tässäkin suhteessa. Tuo on hyvä pointti ja onhan se noin. Mä en ehkä tiedä nyt, onko nyt Visa vielä liian pieni, mun mielestä ei välttämättä ole, mutta on se kyllä tosiaan se, kun me on nähty niin kuin tiettyjä jakautumisia niin kuin siellä ihan pienessä päässä. Että jos on vaikka yhtiö, jonka markkina-arvo on 60 miljoonaa ja siitä tulee 30+30, niin kyllä siinä varmasti niin kuin se likviditeetti tulee kärsimään. Se on ihan tosiasia, että näitäkin asioita siellä ihan pienemmässä päässä pitää miettiä. Ja varmaan seuraavaksi, tänä vuonna ei ole juurikaan näkynyt kovin montaa ostotarjousta suomalaisista pörssiyhtiöistä. Täällä on kuitenkin iso liita yhtiöitä, mikä arvostus on edullinen, että kyllä voisi olettaa, että semmoisia tässä nyt sitten varmaan jossain vaiheessa nähdään taas. Nämä nyt ei välttämättä ole hyviä niin kuin pörssin elinvoimaisuuden kannalta, mutta en olisi yllättynyt, että semmoisia loppuvuoden aikanakin joku sitten nähtäisi vielä ostotarjous. Hyvä. Aletaan tekemään yhteenvetoa tässä podissa, tuloskauden podissa, niin miltäs nyt sitten syksyn sijoitusnäkymät näyttää, että tässä on tämä teknologia, AI-teema, tietysti datakeskukset, tämä on nyt tosi tärkeä ja miten siellä investoinnit jatkuu ja kannattavuuskehitys ja tämä, mitä nämä investoinnit sitten tuottaa ja muuta, sitä pohditaan, eikö se näin ole? Kyllä se näin on ja toki niin kuin, mä en missään tapauksessa halua sanoa, etteikö noissa olisi riskejä, että kyllähän nuo investoinnit on noussut niin merkittäväksi osaksi taloutta, että jos ne jossain kohtaa jäähtyy, niin siinä on melkein väistämättä taantuma edessä, mutta toisaalta mä en usko, että me ollaan kovin lähellä sitä vielä, että tässä ollaan kuitenkin aika alkutaipaleella, jos me katsotaan noita isoimpia teknologiayhtiöitä, niin kaikilla tuntuu vaan jatkuvasti edelleen ne investointihankkeet pullistuvan ja niin pikkuhiljaa se hyöty tulee sieltä laajemmalti talouteen, että kyllä tuloskasvunäkymä, niin kuin puhuttiin, on suotuisa taloudessa kaikki sinällään ihan hyvin, että se globaali talous nyt ei kasva mitenkään mahdottoman kovaa, mutta se kasvaa kuitenkin ihan ok tasoa. Ja niin arvostuksetkaan ei ole enää mitenkään mahdottomia, että itse asiassa tämä vankka tuloskasvu on johtanut siihen, että USAssakin arvostus on tullut aika paljon alaspäin. Että kyllä mä uskon, että meillä on ihan hyvä syksy edessä ja varmasti sijoittajat edelleenkin pallottelee sitä, että paljonko näistä AI-yhtiöistä kannattaa maksaa ja me nähdään siellä voimakkaita liikkeitä molempiin suuntiin, mutta toisaalta me on nähty tässä jo aika moneen kertaan, että silloin kun ne AI-yhtiöt korjaa, niin aika usein se raha pakkaantuu sitten muille sektoreille, että ei sieltä osakemarkkinalta mihinkään karkaa, jos se on mitään niin kuin ison kuvan huolia, että
sinällään, niin usko kyllä, että me nähdään enemmänkin vilskettä siinä, että miten se raha liikkuu sektorilta toiselle, kuin että mä olisin huolissaan siitä, että se karkaa osakemarkkinoilla. Niin arvostustasosta sen verran mä oon merkannut tänne podia katsoin, niin S&P 500 olisi tuossa 20 luokkaa. Kyllä, joo. Ja sitten Euroopassa eteenpäin katsova 12 kuukauden eteenpäin katsova PE noin 14. Tällaista. Niin Suomessa taidetaan olla noin 16 havinoissa, että sinne väliin. Joo, ei ne mun mielestä niin arvostuksia, niin kuin sanottu, ne tulosennusteet on niin paljon noussut tämän vuoden osalta, että vaikka pörssit on hyvin pärjännyt, niin tuloskertoimet on, jos katsoo pitkää aikaväliä, niin ne on vähän yläpuolella, mutta ei mitenkään niin kuin huolestuttavan paljon, että ei voi sanoa nyt sinänsä kovin kalliiksi. Ja jos tämä ennustekehitys jatkuu, niin siinä mielessä näyttää, että osakemarkkinat tästä vinkkelistä pysyisi ihan hyvin kasassa. Ja varmaan tietysti toi yksi AI-teeman ehkä konkreettinen sitten, että nähdään missä mennään, niin on Anthropicin listautumisanti, mikä nyt todennäköisesti saadaan varmaan, olisiko lokakuun aikana, ja se on kuitenkin se, ja ihan hyvä, jos saadaankin pörssiin, koska se on kuitenkin sillä tekoälypuolella ehkä niin kuin länsimaista malleista se, milloin niin kuin näyttää olevan parhaassa kunnossa ja kasvu nopeata, että saataisiin pörssiin raportointia ja ennusteita sille, että miltä se näkymä on, niin se auttaisi ehkä hahmottaa, mikä se AI niin kuin markkinakokonaisuus ja kuinka vahvalla, vankalla pohjalla se sitten on, tämä erilaiset investoinnit ja muut, niin se on varmaan semmoinen yksi virstanpylväs sitten kyllä. Joo. Ja sitten tietysti Iranin sota, geopolitiikkahuolet, nämä on tässä myös pinnalla ja kun tähän geopolitiikkaan liittyvät riskit hälvenee, niin sitten indeksit vähän nousee ja sitten kun taas siellä huolet kasvaa, niin indeksit laskee. Sehän on vähän tämmöistä ollut tässä loppukesästä. No tämmöistähän se on ollut jo, että kyllähän ne tapahtumat siellä lyhytaikaisia liikkeitä aiheuttaa pörsseissä, mutta kyllähän se tavallaan markkinoiden kiinnostus sitä tilannetta kohtaan on aika lailla kuitenkin väistynyt, että kysyntää on saatu maltillistettua ja sitten muita tapoja, millä markkinaa on tasapainotettu, sitä ylimarkkinaa siis, eli kyllä se vähän on niin kuin markkinoiden osalta ajurina niin siirtynyt taka-alalle. Näin se vaan on, että oli mikä tahansa eventti, kun se jatkuu liian pitkään, niin markkinat kyllästyy jossain ja hyvin harvoinhan se on niin, että markkinat pahanpäiväisesti säikästää samaa asiaa 2 kertaa, että tämä on enemmänkin tämmöistä pientä korjailua, mitä sitten nähdään sen mukaan, mitä siellä tapahtuu. Joo, komppaan tuossa Anttia ja mun mielestä oli ihan hyvä yksi öljypuolen analytikko, jos totesi, että siis jos odottaa nyt tässä ratkaisua tämän Iranin USA:n suhteen, niin joutuu pettymään, koska Iranillahan ei missään nimessä kannata nyt mihinkään NS-diiliin lähteä, kun tietää, että Trumpilla on välivaalit tulossa, niin heillä on niin kuin kiristyskeino. Heillä on semmoinen tilanne, että ei heidän kannata nyt tässä vaiheessa mitään heidän mielestään huonoa niin kuin sopimusta tehdä. Mä luulen, että tämmöinen epäselvyys valitettavasti jatkuu, mutta niin kuin Antti totesi, niin se ei nyt ole markkinoille iso huoli tai päädriveri tällä hetkellä. Mä uskon, että tämä tilanne nyt toivottavasti pysyy näin. No Juha, sinä hoidat tätä S-Pankin Fenno-osakerahastoa ja kun katsoin, niin sen suurimmat omistukset heinäkuun lopussa olivat Nordea, Sampo, Neste, Nokia, Wärtsilä, Orion, Metso, Huhtamäki, Kone ja Stora Enso. Tämä oli siis teidän sivulta heinäkuun lopun tilanne. Niin miten nyt sitten teillä on vertailuindeksinä tämä Helsinki Benchmark Cap, eikö se ole? Kyllä. Joo. Kyllä. Niin te olette tänä vuonna jäljessä. Year to date, niin olette vähän jäljessä. Miten sä aiot nyt kääntää, voittaa indeksi tänä vuonna? Tässä on viime vuonna olette itse asiassa jäänyt hetkinen kalenterivuosittain tarkasteltuna, voititte vertailuindeksinne viimeksi vuonna 2023. Joo, silloin kun on tavallaan, tästä on kärsitty viime vuosina Fenno näiden pienen yhtiöiden heikosta kurssikehityksestä tavallaan. Salkussa on ollut paljon keskikokoisia ja pieniä yhtiöitä ja siellähän se kurssikehitys on ollut äärimmäisen alavireistä. Että sieltä se pääsyy johtuu ja tietysti sitten, jos puhutaan 25-26 tässä näin, niin Nokia yksistään sen liikkeiden ennakointi, niin siinä aika paljon syntyy. Siinä on aika hankala niin kuin Suomi-rahastonhoitajan saada plussaa aikaa, mutta voi paljon menettää sitten, jos Nokiassa on alipainossa. Millä sitä sitten nyt voi, toi oli niin kuin heinäkuun lopun tilanne, no
salkun suurimmat sijoitukset voi olla, että ne ei ihan järjestys enää toi tällä hetkellä. Voi olla, että se on vähän muuttunut sitten ja ehkä voi olla, että tälle kuukaudelle on osunut askelmerkit vähän paremmin kohdalle, että se miinus vuoden alusta on nyt pienentynyt, mutta katsotaan, miten kuun lopussa on. Että kyllä tässä nyt kun pyritään reagoimaan, mun mielestä tämä tuloskausi nyt tarjosi toinen vuosineljännes, niin reaktiot näihin tuloksiin oli mun mielestä vähän liian suuria, jolloin pikkasen niin reagoitiin puoleen ja toiseen, että jos oli vähän heikko tulos, kurssi tuli, jos sanotaan, että ehkä 5% olisi ollut oikeutettu, tuli 10 alas, niin saattoi olla, että ehkä sitä vähän lisäsi sitten ja sitten kun se vähän kurssi palautui, niin myi, että kyllähän tässä nyt siinä mielessä on ehkä avautunut taas paikkoja sitten vähän ottaa sitä aktiivinäkemystä, että kyllä mä nyt sinänsä elokuu näyttää hyvältä, että se on ehkä se suurempi kysymys on tosiaan, että mitä näille suomalaisille pienyhtiöille sitten heidän kursseilleen käy. Tuo on niin kuin hyvä lähtökohta, kun meillä tämä suomalaiset pienyhtiöt rahasto aloitti viime syksynä ja sitten pystyi vertaamaan itsekin, että miten sen tuotto on mennyt versus Fennon tuotto, joka keskittyy suuriin yhtiöihin, niin se tuottoero viime syksystä, niin se oli niin kuin todella iso. Ja siis tämä pienyhtiöt oli niin kuin omassa kategoriassaan niin kuin ykkönen parhaiten tuottanut. Mutta se tuottoero 25% reiluun puoleen vuoteen. En mä koskaan nähnyt Suomi-salkunhoitajana. Eli se nousu oli tosi kapealla niin kuin Suomessa, muutama yhtiön varassa, niin kuin maailmallakin. No nyt se on laventunut ja jos katsoo sitten toukokuusta, niin meidän pienyhtiörahasto on 10% mennyt Fennoa paremmin. Eli täällä on niin kuin pienyhtiöpäässä on nyt jonkinlainen, tämä toinen vuosineljännes oli ihan ok tulosmielessä ja selvästi on positiivisia kommentteja näkynyt tuolla somessakin, ja että hei, tämä tuloskausi oli ihan mukava heidän vinkkelistä, että siellä on niin kuin hyvä vire päällä, että saadaan mitä loppuvuosi voi tullessaan, mutta tämmöinen ihan hauska trendikäänne on kuitenkin tuossa ollut nähtävissä Suomen osakemarkkinan sisällä näiden suurten ja pienten yhtiöiden välillä. Mutta sä uskot, että pystyt, kun siellä on noita large capia kuitenkin teillä rahastossa pitkälti, niin uskot, että aktiivisella salkunhoidolla pystyt sitten vertailuindeksi voittamaan? Joo, siinä täytyy vähän eri tavalla sitten niin katsoa kansainvälistä markkinaa ja mitä siellä tapahtuu ja kyllähän se itselläkin toi Nokian kurssiliikkeiden ymmärtäminen tänä vuonna, niin siihen on joutunut tekemään niin kuin hartiavoimin töitä ja jopa ymmärtää, miksi kurssi käyttäytyy USAssa ja Euroopassa hyvin eri tavalla saman päivän aikana, että aikamoinen oppimisprosessi, mutta kyllä mä sanon, että me nyt on ehkä just nyt taas pallon päällä mielestäni, kunnes huomenna toisin todistetaan, mutta joo, suuret yhtiöt, siellä on enemmän seurantaa ja kansainväliset sijoittajat ajaa näitä yhtiöitä. Pienet yhtiöt, siellä on sitten tietysti enemmän kotimaiset sijoittajat, heidän rooli isompi, että ei se tehtävä helppo ole aktiivisalkunhoitajalla tietenkään oikeastaan mikään hetki. Tämä ei ole sitä poikkeava tietysti. Menestystä siihen. Onko jotain vielä, mitä haluatte tähän podin loppuun lisätä? Saatiin tuhtipaketti tuloskauden ympärillä tässä melkein 1,5 tuntia keskusteltu, niin onko jotain, mikä jäi minulta tai teidän mielestä sanomatta? Ei nyt itsellä tule mieleen. Aika kattavastihan taas aihetta sivuttiin eri kulmista. Oli kiva saada teidät vieraaksi. Tänään tosiaan pääanalyytikko Antti Saari OP:sta. Kiitti Antti. Kiitos. Ja sitten senior salkunhoitaja Juha Varis S-Pankista. Kiitti Juha. Kiitoksia.